Anteeksi anto. Miksi se on niin tärkeää ja miksi se on niin vaikeaa? Minun ymmärrykseni on, että anteeksi anto on niin tärkeää, koska se vapauttaa minut kärsimyksestä. Se vapauttaa minut menneisyydestä. Ja se on niin vaikeaa, koska siihen liittyy epäoikeudenmukaisuuden tunne. Jotkut ihmiset käyvät erittäin vaikeita asioita läpi tällä planeetalla. Paljon kärsimystä. Paljon tunteellista kärsimystä. Ja se, miten minä näen tämän asian, on, että on olemassa kaksi päävaihtoehtoa. Joko minä haluan kostaa kaikki vääryydet, mitä minulle on tehty. Tai sitten minä haluan antaa anteeksi ja päästää irti. Kostamisessa ei ole mitään syytä tuomita ihmisen halua kostaa. Koska on olemassa niin paljon kärsimystä, on myöskin luonnollista, että ihminen haluaa kostaa. Mutta ongelma on, että kostaminen ei johda yhtään mihinkään. Se vain luo samaa kärsimystä minulle itselleni ja muille. Joten sitten on se toinen vaihtoehto, mikä on anteeksi antaminen. Ja se, että minä vapautan itseni kärsimyksestä. Ja se, että minä vapautan muut myöskin ympärilläni tästä. Joten tämä on minun tämänhetkinen ymmärrykseni, minkä takia anteeksi anto on niin tärkeää ja minkä takia anteeksi anto on niin vaikeaa. Eli vaikeaa, koska siinä on epäoikeudenmukaisuuden tunne mukana. Ja halu pitää kiinni siitä. Ja tämä osa minusta, joka haluaa pitää kiinni, kamppailee sen osan kanssa, joka haluaa antaa anteeksi. Koska minä tietoisesti voin tehdä tämän anteeksiantoprosessin. Minä voin tehdä A, B, C. Vuosikausia minä voin tehdä tätä prosessia. Ja silti siellä saattaa olla jotain, mikä pitää vielä kiinni. Koska minä tietoisesti teen, se on yksi osa minusta, anteeksiantoprosessia. Ja toinen osa pitää kiinni. Ja minun ymmärrykseni on se, että sitten kun ihminen on valmis, kun minä olen valmis, niin sitten se anteeksianto tapahtuu kuin itsestään. Sitten se irtipäästäminen vaan tapahtuu. Kun minä olen tullut siihen pisteeseen, että nyt riittää, minä en jaksa enää. Minä olen valmis päästämään irti. Eli tämä on minun ymmärrykseni anteeksiannosta juuri tällä hetkellä. Ota se, mikä resonoi, ja kiitos, että katsoit.